Sanna Joutsila Huittisten voimailijat. Ja nyt vedetään. Ja kolme valkoista hyväksytty nosto Sannalle, hyvä. Pauna Lindblad valmistautuu. Sannalla oma ennätys. Ja siinä on Sannalla omat henkilökohtaiset ennätys raudat lastattuna. Ja vetää sen ylös sieltä nyt raaasti vaan loppuasti. Hyvä Sanna. Kolme valkoista sieltä ja YT:kin on. Ja Sanna on jo tänään petrannut omaa henkilökohtaista ennätystään. Ja nyt lähdetään vielä tekemään sinne vitonen lisää sinne yhteistulokseenkin. Niin kuin vetoonkin tulisi sitten vähän parannusta ja nyt veto pitää sitten kulkea. Ja vedä loppuasti nyt, vedä vaan. No niin, kolme valkoista, puhdas veto siitä sitten Sanna Joutselalle.